yksi likainen pahvilautanen siitä. Käytiin sitä kuljet tossa. Joo, löysin. Oho, joo, hyvä. Ja kuljetellaan. Tervetuloa Vellun keittiöön. Itse pääkokki Vellu. Kyllä. En oo pessy häntyjä. Mitäs me syödään tänään? No tänään meillä on tämmönen ihan tyypillinen lohimedaljonkea. Peruna palsternakka pyrees, sen kanssa Bleu Blanc kastike, joka on viini voikastike. Ja sitten tässä on tuoretta parsaa. Että näillä me ajateltiin lähteä liikkeelle. Noin. No, mä saan laskea. Ihan tällainen perusopiskelijan ruokailu. Joo, tää on ihan 2,70 per henkilö maksaa, että ei se enempää. Viinit voivat hieman lisätä hintaa riippuen jokaisen omista juomamieltymyksistä kyllä. Kerro vielä tarvitsee tää pannu. Put. Okay. My friend. My Ja friend, tähän tulee only tätä. for you. Ja me ei olla tietenkään unohdettu tämmöstä, että me lähdetään kokonaan Välimeri Suomi Cross Kitchen meininki tässä tällä hetkellä, että tähän tulee yhdistettynä tämmönen pirtsakka. Italialainen, joka perheen perustomaatti, sipuli, balsamikko, öljy ja basilika. Salaatti. Se antaa sille vähän elämystä, että se ei tee ihan tästä perussuomalaista safkaa. Vähän joo. Ja nyt pojat pyydän. Olkaa hyvä. S'il vous plaît. Maistus varmaan sullekin.